Böö. Nyt ollaan taas täällä Voikoskella, mutta tällä kertaa ollakin täällä Järvenjäällä, koska tuolla on vähän muuta actionia tuolla testiradalla. Niin nyt ollaan siis Järvenjäällä auratulla testiradalla. Tässä on vähän kiemurarataa ja sitten suoraan, että me päästään kokeilemaan vähän mutkaakin. Ja täällä on nyt Jani mukana, koska... Morjes. Meidän piti ajaa tässä niinku yhtä aikaa tämä kiihdytys, mutta pienten testiajojen jälkeen todettiin, että ei tämä suora riitä. Nyt on niin liukas keli, että meidän täytyy ajaa yksi auto kerrallaan, koska toi kapenee sitten toi testirata tuolla lopussa. Niin sitten voisi tulla sellaista pientä romurallia siinä lopussa. Niin otetaan yksi auto kerrallaan, mutta meillä on nyt tämä raceboxi, mutta senkin kanssa on pikku ongelmia, koska... Ilmeisesti Volkswagenin kaikki lasit on nyt sen verran metallia siellä sisällä, että toi ei saa GPS-signaalia, niin nyt Jani lupas ureasti hanska kädessä työntää sen tonne pihalle, niin saadaan sitten tarkkoja lukemia, mutta toivottavasti sun käsi ei nyt jää. Ei muutu rukkanen käteen, eiköhän tää sen verran pidä, että saadaan sätää tehtyä. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi kautta Keski-Suomi. Autotalo Amperi myyjillä on hallussa kantamat ja kilowatit. Meiltä saat itsellesi sopivimman auton rahoituksella tai ilman kotiin toimitettuna. Motorola Wave PTX ja muut radiopuhelinjärjestelmät yritysten tarpeisi. Datamatic Technicom Oy. Ja sitten Janilla on tuolla tommonen, mikä se on, C40 vai XC40? C40 Volvo, ja se on etuveto. Kyllä. Ja tää on takaveto, niin nyt saadaan ihan tämmönen kaksivetojen taistelu sitten. Näinpä. Katsotaan, mitä sä veikkaat, kumpi on nopein. Kyllä mä luulen, että tää on. Luotan ehkä isompaa painoa ja jotenkin. Mä luotan kans niinku takavetoa, että kun se paino siirtymä tulee. Se toinen asia, takaveto on kyllä siinä etuvetoa parempi. Näin mut niin toisaalta taas Volvo on varmaan ajettu enemmän täällä pohjassa, kun sit on säädetty. Ehkä. Vaikea sanoa, kohtahan niin. Se nähdään. Mitäs veikkaat ajaksi? En mä osaa veikata mitään. Puoleen väliin rataa 120 km tunnissa. Joo, siis mä sanoisin, että kun se Tesla meni, se takaveto Tesla oli 23 sekkaa, Opel Astra Electric etuveto oli 23 sekkaa, mutta nyt pito on paljon huonompi, niin mä veikkaan, että tää on 26. Joo, no mennään sillä. Mä en uskalla veikata nyt kyllä nyt yhtään. Mennään katsoa, miten tässä käy. Näin tehdään. All right, sit pannaan sporttimoodi päälle. Drive päälle. Oletko valmis? Rukkasen tonne pakkasen. Ajohanska käteen. Painetaan kaasua ja jarrua yhtä aikaa. Ja... Mitä? Tumpa. Ei tää varmaan voi tehdä sitä. Kokeillaan nyt vaan kaasupohja. Mitä? Tää ei lähde mihinkään. No. Mikä tälle tuli? Tämmönen kiihdytysmittaus. Ei kun jarrut jääty kiinni. Ai jaa, no nehän etujarrut jääty kiinni. No ilman kossa. Pientä draamaa heti alkuun. Tästä tulee aika kylmä, kun sulla on tuo ikkuna. No kokeilisitko vähän pienemmälle pistä, tätä ikkunaa? Ei se haittaa, mutta sit pidä käsi siinä autossa kiinni, että se ei heiluisi. Noni. Noni, ja sitten mennään. Miten tää voi olla näin hidas? Neliveto olisi ihan kiva. 24 kilsaa, 30. Mä luulen, että meidän suoraan ei ehkä nyt ihan riitä tässä. Vähän alkaa viima täällä kädessä tuntua pikkuhiljaa. 66. Mä kyllä, nyt ei pysty kyllä vetämään 100 asti, kun tässä joo, suora loppuu. 80 päästiin loppuu varmaan. Kesken. Katsotaan, saadaanko me tässä mitään lukemaa. Tää on 30 metrin lukema, mutta pitäisikö me laittaa vähän eri säädöt. Niin tästä tulee nyt vähän fiasko. Mä ajattelin, että hajosko tää nyt heti tuon viivalle. Takapyörät työntää, mutta auto ei liiku mihinkään. Noni, jo nyt ollaan valmiina. Uusi yritys. Ja sitten lähtee. Ja hirveä kiihtyvyys. Posket oikein painautuu. Näitä G-voimia. Pääpainoo penkkiin. 27, 30. Tää menee niinku vielä hitaammin kuin äsken. Älä aja noin kovaa, mä rupean hirvittää. 6-7, päästäänkö 80? No just. Noin. Nyt jos vielä suora riittää tähän jarrutukseen, niin hyvin riitti. Eihän. Tuliko mittaustuloksia? Ei! Nolla. Päivä ei nyt suosi tätä hommaa kyllä. Tää on nyt jotain, tässä nyt on. No niin, en tiedä kuinka monen sotto tää nyt on, mutta taas me yritetään. Katsotaan sitten, oliko
Race mode päällä. On. Se on päällä. Oi, onko jarrut jäätynyt? No niin, pidä kiinni huivistasi, Tatjana. Ei vitsi, tää on hidasta. 25. Siis surkeeta. Vauhdin hurmaa. Mutta tällaista tää on talvella Suomessa. 70 ja 80 noin. No niin, nyt saatiin ainakin joku lukema. Pistetään se sitten tuonne loppuun. Ei vielä kerrota paljonko se oli. Ja nyt sitten varmaan siirrytään tuohon Volvon kyytiin ja tehdään samat jutut. On tää kyllä tosi liukas. Siis toi on ihan peilipinta tossa nyt. Joo. No niin, ja nyt meillä on sitten Volvo tässä alla ja toivottavasti tässä nyt toimisi toi GPS-mittarikin, koska täällä ei tunnu olevan tuota metallikalvoitusikkuna, niin se saattaisi toimia. Mutta mä melkein veikkaan, että tää on kuule nopeampi, kun tää on kevyempi. No katsotaan. Kun toi lähti, niin, tai se ei lähtenyt mihinkään äsken se liikkeelle. Se oli vähän nihkeä, mutta... Mut katsotaan, mitä nyt käy. Joo, hieno nähdä. Lähde vaan sit omaa tahtia. No niin, lähdetään nyt. No, no ei tää no, nyt ihan räjähtävä. No, perutaan puheet siitä nopeammuudesta. 26, 30, 38. Riittääkö suora? No nyt lähti. 60, tossa oli vähän epätasaisen. 70 ja 80, hyvä. Yrittää irrottaa perää ihan vaan, kun puottaa kaasun pois. No joo. Mitäs veikkaat 0-80? Kyllä mä nyt ehkä veikkaan, että tää saattaa olla naksun nopeampi. Joo. Nyt niinku perstynolla. No nythän meillä ei ole lukemia siihen toiseen, kun ei siinä toiminut tää GPS. Mutta tää oli 21.8. Okay. Katsotaan vielä tarkemmin toi. 21.58. Eli onhan tää niinku hitaampi kuin silloin siellä toisen radalla. Joo, kyllä tää on niin paljon liukkaampi nyt tää pinta. Joo, se ihan jäinenhän tässä on vähän lunta päällä. Voidaan ottaa vielä toinen. Haluutsä kokeilla sillä eri moodilla? No kokeillaan, onko sillä vaikutusta. Eli mikä siellä oli se ajomoodi nyt sit, mitä mä kokeillaan, sillä oli joku off-road, mutta en tiedä, onko sillä sit mitään vaikutusta. Tarkoitettu hitaan sen ajon epätasaisessa maastossa. No, onhan tää vähän. Kokeillaan nyt sitäkin sitten. Joo. Ja sitten mennään. Noin. Hirveä! Keula lähti. Joo, keula lähti alta nyt. Joo, ei tää ainakaan paremmin. Ei tää varmaan kyllä nopeampi kyllä ainakaan ole. Ihan kun, no kyllä se nyt näköjään lähti. Ihan kun tuntuu, kun se olisi joku nopeuden rajoitin tossa päällä, mutta ei siellä kyllä se nyt lähti. Tossa on vähän tuolla epätasaisempi kohta. Joo, niin. Ja 80 tulee 10. Nyt! Koska toi taas lopetti toimintas. Kyllä nämä on nämä vehkeet täällä pakkasessa sellaisia. Joo. No nythän siinä kävi sitten silleen, että etuvetoinen Volvo voitti. Näin kävi. Mä oon kyllä vähän ehkä yllättynyt. Vähän sama. Kyllä mäkin olisin panokset laittanut Volkkarille alkuun, mutta... 21.58 oli se. Joo. Ja tietysti ne ei nyt ole ihan samalla tavalla mitattu, mutta eihän tää nyt mitään kovin tieteellistä ole muutenkaan. No mutta... Ainakin olosuhteet on nyt samat molemmille autoille. Että tosi liukas nyt tää rata. Oh. Tässä kävi nyt tälleen. Katsotaan sitten ensi kerran, miten sun pemari, nelivetopemari, niin katsotaan, etsitään siihen joku toinen auto. Joo, sitten tehdään näin. Sitten voi olla vähän eri meininki. Niin. Ei ole ihan tällaista kituuttamista. Joo, kyllä. Mutta mennään vähän ajelemaan vielä tuohon mutkaradalle ja pitää hauskaa, ettei tämä ihan pelkästään työnteoksi tämä homma. Näinpä. Sano sitten, jos on liian hiljainen tai kova vauhti. No, kunhan nyt auto on rikon, niin ei mulla ole muuta väliä. Tylsää tää no etuveto. Tää on vähän niinku kattois pornoa radiosta. No niin, ja ei nyt saa, mennään penkkaan. Penkkaa. Ei mene ihan.
kun ei voi niin kuin kaasulla vaikuttaa siihen kulkukulmaan yhtään. Että aivan niin kuin vammaisen tuntuista tuohon. No niin, ja nyt ollaan sitten Volkswagenin kyydissä ja on kytketty ESC Sportille. Eli tää antaa kivasti kyllä pikkusen luisuu. Ja mutta eihän nää kitkat nyt tietenkään mitään. Joo, eihän. Kato, ei vauhtia ei saa, mutta kyllä tää ihan niinku kulmas menee. Ei kauhean jyrkkää, ei. No ei, mutta ei, kyllä se niinku alkaa rajoittaa. Joo. Ihan tällaista pikkunättiä. Menikö spinnauksen puolelle? Tää on tätä. Kato, kyllä se antaa sen tehdä kyllä. Pelleille. Vähän niin kuin katsot pornoa radiosta, niin miten sä kuvailet tätä ID7 sitten? No, tää on nyt sit silleen, että sitä katsois jostain mustavalkotelkkaa. 60-luvun mustavalkotelkkaa. ei vähän vaikka miten Oi. Ei toiselle. Jännittäviä hetkiä. No niin, eiköhän tää riitä tällä kertaa. Ai. Olihan meillä ihan hauskaa vaikka. Oli. Vaikka vähän menikin tällaiseksi lipsutteluksi tää homma. Ihan hauskaa oli. Mut hei, kiitos kun jaksoit katsoa tämänkin videon ja me palataan sitten ensi kerralla toivottavasti jollain vähän jännittävämmillä. No näin toivotaan, siihen pyritään. Käy tilaa kanava, käy tykkäämässä ja kommentoi. Mitä tykkäsit? Böi böi! Böi böi!